mä haluan tosi paljon tuoda sitä ihan tavallisten tamperelaisten asiaa ja mielipidettä ilmi siinä, kun mä teen politiikkaa, ja mä en ajattele, että mä oon ihan mitenkään kaikki tietävä, ja haluan antaa sitä tilaa sit monenlaisille ihmisille. Hyvää päivää. Tänään haastattelussa on Vasemmistoliiton Tampereen valtuustoryhmän kaupunginvaltuutettu Noora Tapio. Tervetuloa, Noora. Kiitos. Kertoisitko meille vähän sun valtuutetun työstä ja muista luottamustoimista? Joo, eli mut valittiin nyt ensimmäiselle kaudelle valtuustoon kevään kuntavaaleissa. Sitä ennen mä oon toiminut lähinnä Vasemmistonuorissa. Oon puheenjohtanut Tampereen Vasemmistonuoria ja Hämeen Vasemmistonuoria nyt noin 1,5 vuotta. Ja nyt sitten pääsin kaupunginvaltuustoon mulle itse asiassa aika yllättäen. Ja samalla sitten sain paikan tuolta sivistys- ja kulttuurilautakunnasta, joka on, ne aiheet on mulle tosi läheisiä, että kulttuuri on hirveän iso asia mun elämässä, ja myös sit noi opetuspuolen asiat kiinnostaa, ja semmoinen parempi, hyvä koulutus. Jos sä mietit nyt näitä sun kunnallisia luottamustoimia, niin onko jokin semmoinen asia, joka on joko nyt käsittelyssä tai tulossa käsittelyyn, joka on susta aivan erityisen tärkeä? No, niitä erityisen tärkeitä asioita on hirveän monia. Tällä hetkellä Tampereella tapahtuu tosi paljon sellaisia isoja asioita, mutta mulla itselläni tällä hetkellä semmoinen, mitä mä seuraan tosi kovalla mielenkiinnolla, on sitten nämä kulttuuripuolen asiat, että tavallaan se murros, mitä Tampereella käydään. Täältä on lähtenyt taiteilijalta viime aikoina hirveän paljon työtiloja, ja on vähän tuntunut, että ei ole ollut semmoista poliittista tahtoa korjata sitä tilannetta, mutta sitten meillä on toisaalta hirveän hyvä pormestariohjelma, joka lupaa tosi hyvää näille kulttuurikysymyksille, mutta tietysti eri asia on se, että kuinka suuresti sitä toteutetaan. On luvattu tukea alakulttuureille, joka on aivan käsittämätöntä, ja myös pohditaan esimerkiksi sitä, että voisiko Tampere hakea vuoden 2026 kulttuuripääkaupungiksi, Euroopan kulttuuripääkaupungiksi, joka on mun mielestä tosi hieno tavoite, ja tahtoisin, että se myös toteutetaan. Nämä on tällä hetkellä mulle semmoisia erityisen kiinnostavia asioita. Mutta tietysti täällä myös sit painitaan köyhyyskysymysten ja tällaisten kanssa, jotka on tällä hetkellä hallituspolitiikan vuoksi kunnissa aivan erityisen tärkeitä asioita. Niin kuin mainitsit, niin oot varsin tuore kaupungin valtuutettu. Miten sulla on lähtenyt käyntiin, ja onko tämä työ vastannut sun odotuksia? No, onhan tämä vähän haparointia ollut aluksi, että tässä on tosi paljon opeteltavaa, ja tuntuu tavallaan, että nyt mä voin kävellä virastotalolle sillä, että mua ei jännitä aivan tolkuttoman paljon. Ja tiedän niin kuin suunnilleen sen kaavan, millä vaikka joku kokous menee. Mutta opeteltavaa riittää edelleen tosi paljon. Mutta kyllä se on myös vastannut sekä hyvässä että pahassa sitä mitä mä oon ehkä ajatellut tämän kunnallispolitiikan olevan. Kyllähän siis rehellisesti sanottuna tamperelainen kuntapolitiikka on vähän sellaista kummelia, mutta on ollut myös hienoa tavata niitä ihmisiä, jotka suhtautuu Tampereen asioihin sillä intohimolla ja palolla ja haluaa ihan oikeasti tehdä tästä mahdollisimman hyvän kaupungin mahdollisimman monelle ihmiselle. Sä oot puhunut aika paljon saavutettavasta kaupunkitilasta. Mitä sä tarkoitat saavutettavalla kaupunkitilalla, ja miten tähän tavoitteeseen voi vaikuttaa näissä elimissä, joissa sä toimit? Joo, eli saavutettavalla kaupunkitilalla mä viittaan siihen, että kaupungin tulee olla sellainen paikka, tila, jossa kuka tahansa voi sekä fyysisesti että henkisesti liikkua ja toimia. Tällä hetkellä esimerkiksi puhutaan fyysisestä saavuttavuudesta, niin on puhuttu aika paljon siitä, että nämä työmaat on vaikeuttanut esimerkiksi näkövammaisten tai pyörätuolia käyttävien henkilöiden arkea täällä. Eli pyrin poistamaan tällaisia konkreettisia esteitä, kynnyksiä kaupungista, mutta toisaalta sit haluan myös vaikuttaa siihen, että kaupunki on turvallinen ja hyvä paikka eri marginalisoituihin ryhmiin kuuluville ihmisille, että naiset ei esimerkiksi, tai naisoletetut ei joutuisi kohtaamaan häirintää kaupungissa, tai rasismi poistuisi Tampereelta. Ne on tietysti hirveän isoja kysymyksiä, ja nämä ei ole mitenkään helppoja. Tietysti samalla mä toivon, että Tampereella ja siinä kaupunkitilassa olisi mahdollisimman paljon tehtävää ja koettavaa ihan jokaiselle ihmiselle, että ihan jokainen ihminen löytäisi jonkun syyn tulla tänne. Ja tämän esimerkiksi pyrin tähän muun muassa viime valtuustossa tekemällä aloitteellani. Tein aloitteen siitä, että
kevyen liikenteen alikulkutunnelit pitää avata graffititaiteelle. Ja se on mielestäni juurikin sitä eri kulttuurien näkyväksi tuomista ja sitä, että esimerkiksi julkinen taide ei ole vain jotain patsaita, mitkä ei ehkä kauhean montaa kiinnosta, vaan että se on mahdollisimman lähestyttävää ja monipuolista. Eli tähän mä oon valtuustossa sit jo tällä tavalla lähtenyt puuttumaan. Ja sitten tietysti tuolla sivistys- ja kulttuurilautakunnassa on muitakin tällaisia vastaavan kaltaisia asioita, että miten tuodaan vaikka just taidetta sit mahdollisimman monelle tuonne kaupungin keskustaan ja muualle kaupunkitilaan. Sä toimit vasemmistonuorten sloganin mukaan sekä kaduilla että kabineteissa. Miten tämä toimii ja millainen on kuntapoliitikko Noora Tapion tyypillinen työpäivä? Joo, mulle tämä ajatus kaduista ja kabineteista on hirveän tärkeä. Mä en usko, että me voidaan tuolla edustuksellisen demokratian elimissä tietää ihan kaikesta kaikkea, vaan myös semmoinen katuliikehdintä ja sellaiset ruohonjuuritasolta lähtevät muutokset on mielestäni hirveän tärkeitä. Ja nämä kaksi asiaa myös tukee tosi vahvasti toisiaan. Sieltä kaduilta ja siitä ruohonjuuritason toiminnasta mä saan hirveän paljon sellaista voimaa ja ajatuksia, kohtaamisia, joiden avulla mä koen, että mä pystyn paremmin toimimaan myös siellä kabineteissa. Se, että miten mä päädyin tällaiseen ratkaisuun, oli se, että mä tosiasiassa mä koen hirveän läheiseksi itselläni vaikka mielenosoituksen ja muun katuaktivismin sellaisen tosi konkreettisen toiminnan, mutta mä myös näen, että ehkä mulla on oma panokseni sitten annettavaksi myös täällä edustuksellisen demokratian elimissä ja näin. Kerro siitä sun tyypillistä työpäivästä. Sellainen mun tyypillinen päiväni ja se, että miten mä jaan tätä aikaa, niin aina näin jo oikeastaan täysin erotettavissakaan. Sen jälkeen, kun mä oon saanut itseni aamulla hereillä, niin mä yleensä luen päivän lehdet, katson sieltä otsikot ja katselen, että onko siellä jotain kiinnostavaa tai erityisen vihastuttavaa tai ihastuttavaa. Ja sitten kirjoitan vaikka Facebook-päivityksen asiasta, että hei, nyt on tullut tällainen uutinen, tähän pitää puuttua, tai jes, tämä on hienoa, tätä lisää. Ja myös yleensä valotan niitä asioiden taustoja. Mä pyrin tekemään nämä sillä tavalla, että se teksti on ihan jokaiselle ymmärrettävää, että ei tarvitse seurata politiikkaa ymmärtääkseen mua. Sitten vastailen sähköposteihin, lähetän vastauksia, jos on tullut jotain kuntalaispalautetta, tai sitten hoidan noita vasemmistonuoriin liittyviä asioita, tiedotan meidän tapahtumista tai vastaavasta, mitä ikinä onkaan sellaista akuuttia, tai suunnittelen jotain tulevaa tapahtumaa, pyydän ihmisiä tulemaan paikalle tai vastaavaa. No miten sitten, kun tulee kokouksia ja muuta, niin miten sä niihin valmistaudut? Mulla on hirveän tärkeää, että mä perehdyn asioihin kunnolla. Pyrin lukemaan esityslistat mahdollisimman huolella kaikkina liitteinä ja päivinään. Ja jos siellä on jotain, mistä mä en ole aivan varma, että miten tämä juttu menee, tai vaikka joku sellainen asia, mistä mä koen, että mä en jostain syystä voi täysin itsenäisesti muodostaa mielipidettä, niin mä otan yhteyttä joko johonkin sellaiseen ihmiseen, joka tavallaan poliittisen taustansa tai vaikka työnsä kautta tietää sitä asiasta, tai sitten sellaiseen ihmiseen, jonka mä tiedän, että asia on hänelle arkipäivisin, niin kuin siinä arkielämässä tosi tärkeä, ja sitä kautta sitten lähden selvittämään niitä asiaan liittyviä mahdollisia ongelmia ja vastaavaa, ja mä haluan tosi paljon tuoda sitä ihan tavallisten tamperelaisten asiaa ja mielipidettä ilmi siinä, kun mä teen politiikkaa, ja mä en ajattele, että mä oon ihan mitenkään kaikki tietävä, ja haluan antaa sitä tilaa sitten monenlaisille ihmisille. Millä tavalla ihmiset voi tulla mukaan tällaiseen toimintaan, joko kaduille tai kabinetteihin, tai molempiin? Niin, sehän riippuu paljon siitä tietysti, että mitä itse haluaa, mutta mä oon itse kokenut vasemmistonuorten toiminnan tavallaan helpoimmaksi ja lähestyttävimmäksi. Tampereella meidän toimintaan voi lähteä pistämällä mulle viestiä sähköpostia tai sitten pistämällä Facebookissa viestiä. Meillä on tosi monenlaisia tapahtumia, pääsee sekä opettelemaan uusia asioita ja sitten järjestämään, ja meidän toiminnassa voi oikeastaan tehdä ihan mitä itse haluaa. Et me annetaan aika vapaat kädet, kunhan löytyy toteuttajia, niin ollaan aika monenlaisia asioita tehty. Ja tietysti jos ikä on yli 30, niin sit tarvitsee mennä sinne vasemmistoliittoon, jos näissä kuvioissa haluaa toimia. Ja sieltäkin löytyy sit paljon sellaisia viiteryhmiä, jossa voi tehdä tämän kaltaista sekä
kabinetti että katutoimintaa. Mutta tietysti sit voi lähteä, jos nämä järjestöt ei tunnu omalta, niin voi lähteä sit organisoimaan ihan vaan kaveriporukalla jotain. Toivon sellaista rohkeutta niihin valintoihin. Kiitos Noora Tapio ja kiitos katsojille. Tervetuloa mukaan toimintaan ihan kaduilla ja kabineteissa.